koitetaan soittaa tässä DJ Patelle 246, niin kello on kohta 5:30 aamulla 23.1.2011. Ruvetaan tosta eteen. Paten numero soita. Tosta enempää ei näytetäkään numeroita. Paten uusi numero. Kaiutin päälle. Katsotaan vastaako henkilö siellä. Vastaako DJ Pate 246? Hän taitaa olla nukkumassa tyynynsä kanssa peittojen alla lämpöisessä. Tämä on vastaaja. Voitte jättää viestin äänimerkin jälkeen. Juman kautta, DJ Pate 246, täällä olisi ollut helvetisti asiaa. Arvaa 03, olisi kysytty, onko nännit imetty kuiviksi jo. Mutta ei mitään muuta kuin hyviä öitä sinne peittojen väliin. Lähetetään sille viestiä vielä Patelle ja kysytään onko tyyny hyvin. Tämä on vähän hankala kirjoittaa peukalla, kun ei ole tottunut. Tuolla lähdetään DJ Pate 246, katsotaan miten se vastaa aamulla. Ei mä mitään numeroita painan nyt. Painetaan enempää, taas näytetään numeroita. Tupeen ei pistetä ihmisten numeroita näkyville. Paten uusi numero, ok. Siinä on Paten uusi numero. Onko tyyny hyvin? Te painetaan lähetä. Tekstiviestiä lähetetään. Kohta tulee lukea, että onko mennyt perillä vai ei. Toimitettu. Te mennään pois tuolta. Se on tullut näköjään 27 viestiäkin mulle. Sen on tulossa muuten tupeenkin muutama videopätkä. Mitähän sen on tulossa? Mutteet. Toi on latautunut näköjään. Siinä on 156 minuuttia kestää. Se on tulossa sinne. Tämmöttele jatketaan. Mä koitin soittaa tuossa YouTube-jaskallekin jokin aika sitten, mutta sekään ei vastaa. Se oli luurin kiinni. Mä lähetin sillä pari viestiä ja oli kysynyt, onko tyyny hyvin, mutta tuntuu, että tähän aikaan kaikki on jo nukkumassa, ketä on yrittänyt häiritä. Mutta näihin kellonaikoihin.